No niin, muutama sana laitevalinnasta. Laitevalintaan vaikuttaa merkittävästi käyttötarkoitus ja tilan koko ja lämpökuorma tai jäähdytyskuorma. Eli jos meillä tulee laite lämmityskäyttöön ja varsinkin ympärivuotiseen lämmityskäyttöön, niin silloin on selkeintä vaan, että valitaan paras laite. Eli huomioidaan COP-arvot ja hyötysuhde, tai hyötysuhde on sama asia. Sitten lämmityskäyttö on niin selkeä siinä mielessä, mutta jäähdytyskäytössä meillä niin käy hyvinkin monenlaiset laitteet ja edullisemmat laitteet monesti on hyvin sopivia, mutta jäähdytyskäytössä erityisesti teho on hyvä huomioida, että alimitoitettu laite saattaa aiheuttaa teknisiä ongelmia, kuten veden valumista lattialle. Ja tässä näkökulmassa niin jäähdytyskäyttöön herkästi suosittelisin valitsemaan varman päälle laitteen, eli pikkasen isomman teholuokaltaan. Ja sitten on hyvä huomioida samat asiat laitevalinnassa kuin kaikessa muussakin, eli ulkonäkö voi olla monelle kriteeri tai hiljaisuus. Eli laitteet nyt yleisesti ottaen hyvin hiljaisia kaikki, mutta kovalla puhallusnopeudella taas toisaalta ne voi suhteellisesti pitää kuitenkin ääntä. Mutta tällaisia laitteita kannattaa käydä kuuntelemassa. On paljon liikkeitä ja toimittajia, joilla on esittelykappaleet toiminnassa ja niitä pääsee testaamaan ja kuuntelemaan ja katsomaan, miten ne toimii.